Mua kiusattiin kans ykkösluokalla. Mä oon aina ollut, varsinkin silloin niin kuin ala- ja yläasteella, niin vähän pienempi kokoisempi kuin muut. Et eihän mä nytkään mikään hirveän pitkä, mä oon 175, 174 senttiä pitkä. Ja on aina ollut sellainen jänteikäs, hoikkapoika, niin sanotusti, urheilullinen. Solakka. Niin, sellainen tosi solakka. Ja Ihana sana muuten. niin mä muistan, mua kiusattiin ykkösellä siitä, että mä olin niin pieni kokonen, että mä olin lyhyt. Että oot sä eskaris. Niin kuin tollasia, että sä perustyhmiä juttuja. Ja sit yhden kerran se loppui siihen, oli pari sellaista poikaa, jotka aina sitä hoki mulle. Ja sit mä sanoin, että mä vedän sua turpaa, jos sä sanot vielä kerran ton. Sitten ne vaan kattoi mua tälleen näin. Sitten ne kattoi toisiinsa. Sitten mä menin ihan sen tiedät sä eteen ja katsoin sitä ylöspäin silleen, että se oli mua kuin päät pidempi. Että mä vedän sua turpaa, jos sä sanot vielä tolleen. Ja sit perus me oltiin Kontulassa, niin kyllä jengi silleen, että kun sä käyt Kontula-koulua ja joku sanoo sulle, että mä vedän sua turpaa.